been here before? No. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Has a black pyramid on it. Anyone's there, honey. Come on. We'll go to that motel we passed a while back.
tyyntä, utua, näkyvyys yli 20 km. Patanajoukko 18, Etelä-Kaakko 4, 20. Bogashan 17, Kaakko 3, melkein selkeä, yli 20. Russaka 18, tyyntä, ylhistä, yli 20. Lukutuutta, Etelä 5, puolipilvistä, yli 20. Muuttö 18, etelä 3, melkein selkeää. Nyham 17, kaakko 4, selkeää. Yli 20. Kotka Sandöön 20, tyyntä. Melkein selkeää. Jaskari 16. Lounas 5. Selkeä. Pietarsaari Missäär 14, Etelä-Lounassa.